liivasta niin tähän käy niinku tämmöisenä kevyenä harjoituksena. Tilapalat tyyliin. Että kuinka renkaat pysyy kyytissä, että jos tähän olisi nyt vielä narulla vähän pannut, mutta tässä on jotain liivasta tässä alla. Paja vaan töissä olla, kun lähtee tavarat liikkeeseen. Tämä on oiva tapa harrastaa muuta kuin klopinpääntöä. Otetaan mistä noista kiinni niin kuin portseilla ja vittu siinähän pysyt perkele kun mennään. Mutta yhden käden kamaa, että tää on vähän niinku juokko äijä, jolla on vähän liikaa lulloja, kun on muutama pullo kaljaa syhdessä, niin samalla otteella lähtee renkaasti kyytiin. Siirretään tilauksesta ja käteisellä on aina tilattavissa kohteeseen joko takilla tai ilma. Se on moro. Käteistä kouraa nähdessä. Moro!